Oh shit, Stuka tullu! Oh, mihin se osuu, mihin se osuu? Fuck you! Holy shit! Mä en tiedä. Upsista keikka! Fuck you and your bombers! Ah! Yes, mie sai sen! Sain vielä uuden uniitinkin palatakseni siitä. Yes, no niin, let's go, go, go! Where the hell's our officer? I need orders, damn it! We don't need an officer! I've got a piat! Oi vittu, siellä on väkeä, jumala on tulta! Ei haittaa, mikä on resuplamassa. Koita pysyä elossa. Spawn camping in World Championship. And we are winning. Someone get that grenade! Siellä saapi joku vähän liekkiä perseen nulli. No niin. Ei se tiiä, et sillä ei se on tommonen. Aamu piatila, ei se vittu tajuu. Turmkeveri. Otas semmonen. Hei, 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 hei! Holy shit! Tuko me sinne? Ehkä joo! Oh shit! Oota! Fuck you! Essen meinen Arsch! No, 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 you don't! Okei, rustataan taas vasemmalle, let's go! Let's give as good as we get! Siellä on liekkien takana. Tulta vaan, pääsee vielä tulemaan. Ai ai ai, mikä väen paljon, suhkuu. Tärkeä, kun pääsee karttaan. Vähän resuhlaamaan sitten. Saatana. Wow! Ai saatana. Puolivet rikko, ois päässy eteenpäin sen mies. No, ei voi. No niin, koitetaanhan vielä kerran. Get the fuck out of my bar, bitches! Oh shit, siellä on väkeä! Yes! Ja eikö uutta putkeen? Noin! Bollocks! Come on, yes! Ei, ne päälle! No fuck you! Bollocks! Hyvä, lisää tullut! Hyvä! Paikassa. Oh shit! Mistä tää tuli? Holy shit! Mitä perkele, että ne tulee läpi sieltä? Oh fuck! Missä se on? Ota se granaatti, jumalauta! Ai saatana! Hyvä killstrikki silti. Aika alhainen miut. Tota... Riulle, mutta... Muistin, kun me pääsin tätä pelaajia vastaan. Saatiin enemmän tappuja silloin, muistin siellä. Juu. Aaaa! Perkelee! Pajukaa vittu! Fuck you! Perkelee! Vaihan ase! Vaihan ase! Vittu, tätä lyijyn määrää! Mä minuutti pitäis selvitä, koitetaan nyt. Kaksi tyyppiä elossa! Yksi tyyppi elossa! Voi vittu, miten lähellä! We may have lost the battle, but we have not lost the war. I'll have that!
Tiukka! Ei saatana, niitä tullaan ne perkeleesti! Joo, siellä on väkeä! Nyt alkaa tulemaan. Taas vähän ahkerammista väkkeä. Vittu meni vittu. Tulta munille vaan niin maan perkeleesti. Ja miten myös fucking coming here, you fucking twats! Oh shit! Whoa! Yeah! Yeah! Perkele, just en mennä tuonne. One more minute, we can do this. Niin lähellä on taas voittu. Hei, me alle, ettei ne saa sitä, me alle. On ollut se vilkku, siinä on pakko mennä. Yes! GG. Saimme yli 100 tappoa. Tämä on kohtuullinen.